No mitkä sulla on tavoitteet vielä pianistina? No mä haluan tietysti jatkuvasti kehittyä taiteilijana ja muusikkona. Niin. Ja tota, sen tähden mä vähän yritän monipuolista, että käyn esimerkiksi Jorma Panulan pelimestarikursseilla ja joka vuosi ottaa yhteyttä vanha opettaja Ferenc Radokseen, joka on hänen kanssaan läpi uusia teoksia. Että tota, tavoitteita on vaikka kuinka. Kiitos.